Hirvee. Hampattuna läskillä olisi nyt testattavana kanian sitruuna tippuri. No, kai se pitää testata. Otetaan siitä auki pussukka ja... Otetaan sieltä. Sitruunatippuria lusikkaan ja no kokeillaan maku. Ei ole kyllä hirveän herkullista. Vähän kirvenee tuolla ikenissä. Yksi ja puoli kautta viisi voisi antaa arvosanaksi. Mutta en kyllä suosittele lusikoimaan sitrustippuria. Mutta että hei, ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sosa sola. Niinpä se hyvä. Noniin, hyvät päivänjatkot kaikille vaan. Se on morjes.